Hei, morjens taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen seuraa uutta videota. Kohtapuoliin myös tarkoitus lähteä siirtyä tuonne PTV-gymille. Lähdetään treenaamaan Hennan kanssa olkapäät sekä kädet, mutta tultiin tähän Express Houseen istuun kahville. Ja voisit samalla vähän päivitellä, että miten nyt on treenit sujunut, miten nyt on treenattu ja miten nyt olisi tarkoitus jatkaa sitä eteenpäin. Oikeastaan kisojen jälkeen siirryin treenaamaan 4 kertaa viikossa. Eli treenaan kerran viikkoa kun kropaan läpi ihan perus 4-jakoisella ohjelmalla. Ja tässä on tarkoitus ollut se, että ollaan pyritty saamaan ihan perus sarjapainoja nostettua, voimatasoja nostettua ylöspäin siitä, mitä ne dietin loppuun väkisinkin pikkusen kärsi. Ja nyt oikeastaan ollaan saatu hyvin noita sarjapainoja nostettuakin ylöspäin. Ja tää 4 kertaa viikkoa treenaaminen on tuntunut äärettömän hyvälle noiden kilpailujen jälkeen. Mut nyt olisi tarkoitus muuttaa tosta ensi kuun alusta harjoitustyyliä. Eli vaihdetaan siten, että aletaan treenaa 2 kertaa viikkoon kroppa läpi. Sillä erotuksella, että jalat edelleen treenataan kerran viikkoon, ne treenaa mun treenikaverin Lakasen Valtterin kanssa yhdessä. Ja siinä on se hyvä puoli, että kerran viikkoon kun ne tehdään, kaverin kanssa pystyy tekemään pikkusen kovempaa, käyttää ehkä vähän jotain erikoistekniikoita ja muita. Ja kerran viikkoon tavallaan kunnolla rankaisee niitä jalkoja. Ja kun kaverin kanssa se tekee, niin palvelee todella hyvin. Eli jalkojen osalta jatketaan samalla tavalla, että kerran viikkoon tehdään jalat kovaa sekä etu- että takareidet. Mutta muuten kropan osalta ruvetaan tekemään siten, että 2 kertaa viikkoa treenataan kroppa läpi. Tässä olisi tarkoitus lähteä siten, että ensi kuun alusta lähdetään sitä toteuttaa sillä tavalla, että jaetaan tämä nyt kerran viikossa ollut työmäärä vaan 2 osaan. Eli se, että ei lähetä lisäämään 2 samanlaista reeniä, mitä nyt on tässä 4 kohdassa reenattu, vaan puolitetaan se työmäärä ja lähdetään sillä liikkeelle, että se tehdään 2 kertaa viikossa. Sen jälkeen, kun ollaan hetki ajettu ennen sisään tuolla kyllä, on tarkoitus kasvattaa sitä työmäärää pikkuhiljaa, eli lisätä sitä työmäärää ja ottaa sinne pikkusen lisää sarjoja ja muuta, eli että saadaan pikkuhiljaa sitä palautumiskapasiteettia ja muuta ajettua taas eteenpäin sillä, että haastaa vähän itteemme, mutta eka lähdetään maltilla ajaa tuohon tyyliin sisälle ja otetaan tavallaan kaikki hyöty ihan sitä perustekemistä irti. Tätä olisi tarkoitus semmonen noin 3 kuukautta toteuttaa, jonka jälkeen otan pienen välidietin. Eli pikkusen siistään kuntoon, ei mitään pitkää, mutta semmonen pieni maltillinen dietti siihen väliin. Eli muutenkin se, että nyt kun päästään 2 kertaa viikkoon reenaa kroppa läpi, pois lukien jalat, se antaa meille paljon enemmän niin kuin variaatiomahdollisuuksia toteuttaa tätä harjoittelua, mikä tietyllä tavalla tuo tähän nyt mukavaa vaihtelua, kun ollaan tosiaan nyt vaan kerran viikkoon treenattu 4 kertaa viikossa kroppa kerralla. Tällä hetkellä muuten treenit kulkenut oikein mukavasti. Omasta painosta ei ole mitään tietoa. Eli viimeisen kerran kun puntarilla kävin, se oli päivää ennen kilpailuja punnituksissa. Ja sen jälkeen en ole tosiaan puntarilla käynyt. En ole kokenut oikeastaan mitään tarvetta siellä käydä. Et pikkusen peilistä seurannut sitä tilannetta. Ja mulla, niin kuin Rampe hyvin tietää, tämä paska tuppaa kertyä tänne pyötärölle aika tiukastikin. Jotenka vähän katsonut siellä tilannetta, että millekä se vaikuttaa. Ja se on itse jännä huomata, miten tuo rasva kertyy sikäli, että jalat tai etureidet meinaa vieläkin olla vähän säikeillä, mutta kyllä se vaan Rampe on oikeassa siinä, että keskivartalo on mulla se, mikä tykkää kerätä sitä rasvaa. Mutta se ei sikäli haittaa, että nyt on huomannut sen, että alkuun, kun oli kireemmässä kunnossa, tuntui, että ehkä niin hyvä paine ei ollut kropassa ja se pumppi ei ollut niin hyvää, mutta nyt kun keho on ehkä päässyt sinne itselle niin kuin luontaisempaan rasvaprosenttiin, missä se tykkää olla ja toimii paremmin, nyt on treeneissäkin ruvennut tulee tosi kovaa painetta ja pumppia ja tuntuu, että nyt on kropassa semmoista olosuhteet, että se kehittyminen olisikin mahdollista. Eli nyt kun on hyvin saatu pohjustettua tällä perus 4-jakoisella kertaviikkoon kroppa läpi treenattua, niin lähdetään nyt ns. Niin kuin koittaa kehittyä ja siirrytään tähän, että 2 kertaa viikkoon pusketaan kroppa läpi. Eli nyt muutenkin pyrkinyt paljon enemmän jaksottaa tätä harjoittelua ja järkevöittämään sitä. Eli se, että tietty semmoinen vapaus rentous tekemisessä, mutta kuitenkin semmoinen suunnitelmallisuus, koska nyt ns. Ne helpot kilot ja muut sen loukkaantumisen jälkeen otettu. Ja nyt jos tässä oikeasti halutaan kehittyä, niin uskon, että parempi lopputulos saadaan sillä, että sitä vähän niin kuin mietitään suunnitelmallisesti ja jaksotaan sitä harjoittelua. Jaetaan se tietyllä tavalla erilaisiin kausiin. Ja tämä ensimmäinen kausi oli se ihan pelkkä sarjapainojen ylösnostaminen, kilpailuista palautuminen. Ja nyt seuraavaksi tarkoitus sitten siirtyä tähän toiseen kauteen, missä ruvetaan vähän yrittää saamaan enemmän sitä kehitystä aikaan sillä, että mennään tosiaan 2 kertaa viikkoon kroppa läpi. Siitä lähdetään pikkuhiljaa sitten lisää sitä työmäärää hillitysti ylöspäin. Ja jossain vaiheessa otetaan se dietti ja sen jälkeen sitten otetaan taas uudestaan, miten siitä jatketaan eteenpäin. Mutta että meillä olisi tavallaan tässä harjoittelussa nyt selvät kaudet, mitkä on rakennettu ja ne on vähän erillään toisistaan. Jokaisella on tietty tarkoitus, mikä sitten yhdessä
koostaa semmoisen kokonaisuuden, minkä tavoite olisi se, että pystyttäisiin kehittämään vielä sitä lihasmassaa, mikä tässä itsellä se päätarkoitus on. Mut jes, heitetään loput kahvit naamariin ja lähdetään sen jälkeen siirtyy kohti salia. Mennään treenaan ne olkapäät, kädet. Treenataan tää nyt yhdessä taas Hennan kanssa. Tehdään tällä kertaa kimpas sama treeni. Eli nyt kun ollaan paljon treenivideoita kuvailtu, mutta yleensä ollaan reenattu eri lihasryhmiä, niin tällä kertaa tehdään molemmat. Olkapäät sekä kädet, niin ei mitään, palataan kohta salilta itse asiaan. Toi on hauska, kun kuvailee jossakin kahvilassa. Samaan tien, kun sä kaivat kamera esille ja rupeet kuvaamaan, niin miten huomaa, että tosi, kun Hennan takana istu ihmisiä, niin kaikki rupee saman tien katsomaan, että mitä he kuvaa ja mitä he oikein tekee ja muuta. Ja sitten kun sä puhut kameralle ja sä huomaat kuitenkin sivusilmällä, että siellä on semmoinen pieni yleisö, mikä suoraan tuijottaa, että mitä siellä oikein höpötetään. Nytkin oli nuoria tyttöjä kuule siellä, niin oli vaikea yrittää pitää katse kamerassa, ettei alkanut iskeä niille silmään. Niin. Ei vaan. No niin, aloitetaan sitten olkapäällä tää treeni. Ja aloitetaan siten, ettei aloiteta millään raskaalla pystykunnennuksella, vaan aloittaa vipareilla. Tehdään vipareita istuen. Tehdään tää sillä tyylillä, että tehdään 20 toistoa. 15 stopista ja sitten 5 normaalia toistoa, taas 15 stopista ja 5 normaalia toistoa. Ja pyritään ne stoppitoistoilla oikein kaivaa se olkapää sieltä. Oikein niinku hakee se, että se menisi tuonne sivuolkapäälle ja sen jälkeen 5 pumppaavaa ja taas 5, missä kaivetaan se olkapää oikein esille. Sieltä lähtee ensimmäisestä stopista, kakkone, kolmone, nelone, vitone, hyvin olkapäällä. Sieltä 5 pumpata, ykkönen, kakkone, kolmone, nelone ja vitone. Ja taas muuttuu. Ja sieltä. Ja ylös. Hienosti liikkuu. Jes, siirrytään takaolkapäihin ja tehdään 2 liikettä putkeen. Tehdään ekaksi vähän isommilla painoilla kulmassa vipareita, jonka jälkeen tehdään vähän pienemmillä painoilla enemmän niin kuin tunnustelle tuossa vinopenkissä noita takavipareita. Sitä enemmän me tehdään se liike täällä, sitä enemmän menee selälle. Eli pyritään vähän niinku viemään sitä käsien kulmaa tänne eteenpäin. Ja nostetaan täältä, niin saadaan sit noita takapäät paremmin aktivoitumaan. Ja niin kuin nähdään, niin tässä liikerata on vähän lyhyempi. Ja tehdään tommonen pieni pysäytys, niin saadaan kunnolla menee tuonne takaolkapäille. No niin, mitenkäs sä kuritat takaolkapäitä? No niin, eli mä teen ekana face pullin, jonka jälkeen tehdään käsikerrallaan takaolkapäät. Sitten kun on yksi käsi tehty, vaihdetaan toiseen käteen. Sen takia teen nyt käsikerrallaan jotenkin. Pientä ero saattaa olla mulla, niin mä pystyn paremmin keskittyä tuohon hankalampaan vasempaan puolelle, kun mä teen puoli kerrallaan. Liikerata on kyynärpäissä tällainen, eli kyynärpäät aukeaa, kyynärpäät menee kiinni, kyynärpäät aukeaa, kyynärpäät menee kiinni. Eli en tee tällaista nyt. Eli sieltä kyynärpäitä avataan, ei vedetä vaan taaksepäin, niin kuin jotain soutua selälle, vaan levitetään näin. Tällä stopilla oikein kaivetaan ne takaolkapäät sieltä. Sieltä. Just. Sieltä vaan. Ja takaolkapäissäkin varsinkin tärkeä se, että yritetään oikein keskittyä sinne ja
ekaksi noita stoppeja, jonka jälkeen kun niitä ei enää jakseta, niin hyvä vaan riuhtua sitten. Ja tässäkin joka toinen sarja yhden kädellä alkaa aina eri kädellä. Eli ei aloita samalla kädellä, vaan vaihdellaan näitäkin. Hyvä esimerkiksi, jos olisi vaikka toinen puoli heikompi, niin aloittaa aina sillä heikommalla puolella. Mutta jos ei tällaista niin suurta ole, niin sit hyvä myös se, että vaihdellaan näitä aina kummalla aloitetaan. Silloin kun räppi soi, niin tulee pyöreät olkapää. Yes. Olkapäät kiittää. Takaolkapäät huutaa hosianna. Se on oikein. Jes, näitä tosiaan kolme settiä ja sen jälkeen takaolkapäät on siinä. Jes, sit on sivuolkapäät, takaolkapäät saa tehtyä. Siirrytään viimeiseen olkapääliikkeeseen, mikä on tällä kertaa tää pystypunnut käsipainolla istuen. Tässä toistot, noin kympin pintaan pyritään pääsee, 8-10. Ja niin tehdään tää kolme settiä, sen jälkeen olkapäät on siinä, siirrytään sitten käsiin. Ja katsot, saanko mä näitä 30 ylös enää. Vähän pahalta näytti äsken, kun nyt nostoi. Laitetaan Timolle terveisiä, se on 6 tai kotia. Tässä meillä erona se, että itse löin selän tuonne penkkiin kiinni. Hennalla taas ei oo selkä siellä. Eli joutuu tosi paljon kontrolloimaan keskivartaloa, pitää paketti tiukkana, että toi pysyy toi asento koko ajan tuommoisena hyvin ryhdikkäänä. Ja siitä. Hyviä, helppoja, hallittuja toistoja. Sieltä vaan. Ei tarvitse kotiaan lähteä näillä näkymiin. Yes. Yes. Saa vielä jatkaa kolmanteen viimeiseen settiin. Siirrytään sitten tekemään käsiä ja aloittaa ojentajilla. Ekaksi ranskalainen punnerus ja siihen perään sit loppuu kapeita penkkiä. Eli kun liike kevenee, niin pystytään tekemään ekaksi vähän niin raskaammalla tyylillä ranskalaista ja sen jälkeen sitten vaan pumppaillaan kapeita penkkiä, mitä sieltä tulee. Henna tekee normaalia kapeita penkkiä. Toinen setti. Toiseen settiin mä ajattelin varustautua kunnon kaksosleukalla. Tosi hyvän tuntune. Tuossa ojentajassa tykkään tehdä, kun tehdään tuon ranskalaisen punneruksen. Ja tehdään tuota kapeita penkkiä, se on sen verran vähän painoa. Niin periaatteessa pidetään se vaan se kämmenien päällä. Eli me ei puristaa sitä tankoa, vaan se vähän niinku lepää vaan tässä. Ja kun meillä on kädet auki, niin musta tuntuu, että se on vielä helpompi kohdistaa tänne ojentajaan, kun se vaan lasketaan näin ja työnnetään sieltä. Siinä on se riski, että mitä enemmän meillä on painoa siinä, ettei se vaan pyörähdä sitä kämmeneltä pois. Niin hirveen isolla painolla sitä ei ole hyvä tehdä, mutta tässä se on hyvä yhdistää, koska sitä pystyy kuitenkin tuommoista painoa hyvin siinä vielä pitämään. 40 liikkuu kuin vettä vaan. Ja siitä. Hyvä. Monta leukaa sä saa. Näytti kun sä ois nukahtanut hetkeksi. Arvotus, kuka laskee oikein monta leukaa. Arvotus, monessa sekunnissa hän nukahtaa tähän penkkiin. Tehdään vielä yksi liike ojentajille. Tehdään ihan perus pushdown ja staljassa. Ja tehdään toi samalla systeemillä, miten me tehtiin alkuun noi viparit. Elikkä 15 on siten.
että oikein lukitaan toi tonne alas ja pyritään saamaan semmonen niinku maksimaalinen supistus tänne. Sen jälkeen 5 nopeasti pumpaten putkeen, jonka jälkeen taas 5. Oikein lukitaan ja kaivetaan se ojentaja siihen. Eli siitä lähtee 5 ekaks, stopilla 2, 3 ja tänne kunnolla 4, oikein lukkoo 5, ja sen jälkeen 5 pumpata 1, 2, 3, 4 ja 5 ja muuttuu stoppi 2, 3, 4 ja viimeinen stoppi ja sitten 5 taas putke 1, 2, 3, 4 ja 5. Jes, tästä loppuu vielä hauviksi. Ja tehdään 1 liike, tai oikeastaan 2 liikettä varioijaa. Tehdään tangolla ekaa istuen hauviskääntöön, jonka jälkeen noustaan pystyyn. Ja tehdään perus hauviskääntöön tästä. Eli kun se vähän kevenee sitten pystyssä tehdessä, niin pystytään tekemään. Keskitytään tässä siihen, että kun tehdään polvilta, niin oikein pyritään siihen niin kuin supistaa sitä ja saadaan semmonen kunnon poote. Itellä kun ne hauviksen huiput ei mitkään kummoista on, niin katsotaan, jos saa skaivittua tuolta esiin. Se on tää reeni saatu pakettiin. Katsotaan seuraavaksi vähän, mille se kunto näyttää tässä vaiheessa. Ja painosta ei tosiaan ole mitään käsitystä. Heitä siihen alas kommenttia, mitä veikkaat, paljon paino on tän seuraavan perusteella. Katsotaan, mille se vaikuttaa. Mut hei, tää oli tämmönen video. Kiitos, että katsoit tänne asti. Jos ton kanava vielä tilannut, tee se ihmeessä tässä vaiheessa. Kohtuu 3000 tilaajaa täynnä. Koitetaan saada se nyt mahdollisimman pikaisesti. Saadaan tehtyä hyvää eeppinen 3000 tilaajan spesiaalijakso. Kiitos kaikille ja se on ensi kertaa. Moi!